Moikka moi. Se on enää sitten semmoinen pari kuukautta boksin mä sinne kilpailuun ja kaikki ei jaksa odottaa sinne asti miten käy. Niin mä ajattelin, että mä teen tässä semmoisen videon, että mä kerron tulokset etukäteen. Ei tarvitse sitten enää miettiä, että miten toi kisa menee. Niin näette tässä valmiiksi tämä tulokset. Niin tää on tällä selvä, niin ei tarvitse kisalla ollakaan sitten. Thank you.